kasvuvoimaa. Biolan. Täsmätuote. Kanalan. Biolan. Se on Roosa! On Roosa, joka pesee sukkia. Ei, mulla Iidan kautta. Hei! Mä tein. Ei oo semmoinen tosi pallo nyt. Hei, älä! Hei, Samuli. koska syö sut. Jakki ei näin. Se näyttää tyhmältä. No oletpa sinä raivoikas. Onks raivoikas sana? En usko. Älä kala syö mua. Älä nuolaa sitä. Hei Donna. Viimu laitettiin siihen käytöön. Vesi joka lainehtii. Olitko se sinä? Takaisin vielä. Kanalan.